se on smoothie kiitos. Nyt menee. Nyt. Nyt on uusi päivä ja lähdetään tekemään taas temppuja. Oli. Ui. Nyt on. Niin. Mitä tuo? Oota maalata. Hän ja hän. Kumpi aika? Ei ollut ekalla. Hänen. Ei! Joo, toka. Ei! Nyt hän koittaa. Niin, meneekö? Nyt hän koittaa sitä. Niin, kolmannella. Ei! Nyt hän koittaa taas. Ei! Hän koittaa. No niin, nyt hän koittaa. Ei, hänen. Mitä hänen? Niin, hänen. Ei. Nyt hän ei saanut ja hän koittaa taas. Kauanko se tulee kestää? Mä en tiedä. Hän koittaa nyt sen. Nyt hän taas koittaa. Meneekö? Nyt tuntuu, että menee. Verkko. Nyt hän taas koittaa. Ei mennyt, hän koittaa. Yes. Nyt hän koittaa taas. Hän voitti! Hän sai skitsin, koska minä en saanut sitä videolle, niin me ei voida todistaa, joten minä... Ei ollut. Nyt hän koittaa taas, koska se ei lasketa. No niin, hän taas koittaa. Meneekö? Yes, Ei ollut. Sketsi! Niin, sketsi. Meneekö? Ei ollut. No niin, hän oli. Niin hän koittaa taas. Ei ollut, hänen koittaa. Nyt hän koittaa taas. Se vielä. Sketsi. Se oli sketsi. No niin hän koittaa taas. Nyt hän taas koittaa, koska hän ei saanut. No oli, no niin, hän on kaksi, niin. Hänellä on nyt tasoittava. Ei oo. Niin tuleeko tasapeli? No niin. Ei oo tasapeli, kun sitten tää jatkuu. Yes. Ei ollut, niin hän voitti. Siikalla. Toinen.
vaan vähän palautetaan pulloja. Niitä onkin. Niin se oli. Niin menee.